Moi, mä oon Romeo. Mä asun Jyväskylän Palokas. Mä asun tällä hetkellä tässä mun asunnossa 1,5 vuotta. Mulle koti on semmonen paikka, mihin voi tulla rauhoittua eikä tarvii ressata ylimääräisiä. Luontopolut, luonto on lähellä, niin tulee rauhallinen olo. Ja siellä on kiva käydä. Mieluummin mä lähden lenkkeelle tonne maastoon kuin kaupungin vilinä. Avokeittiö, mun mielestä se tuo asuntoon enemmän tilaa. No se harmoninen ihan sen takia, että ei ole mitään sekalaisia värejä ja saa semmoisen rauhallisen olo. Hyvät kulkuyhteydet, pääsee nopeasti paikkoihin, jos on kiire. Täällä Mannisen rinteellä nämä lenkkipolut on aivan mahtavaa, että on vaihtelevaa maastoa ja ei ole koko matka sama maisema. Ja sitten tässä on vielä kaikki palvelut erittäin lähellä, kaikki kaupat ja sun muut. Tää maisema kesällä kun aurinko laskee, niin tää on aivan älyttömän upeaa.